maajoukkuetapahtumia, oli se sitten susijengi tai vaikka nuorten maajoukkueet, oli harjoituspelejä, scrimmage-pelejä, kesäturnauksia, niin niissä on aina kunnia päästä olemaan mukana, että tässä susijengi toiminnassa, niin tässä pääsee erotuomarina niin kuin näkeen kaikista Suomen parhaat pelaajat pelaamassa kovalla intensiteetillä ja se myös niin kuin antaa meille tuomareille paljon niin kuin työkaluja ikään kuin ylläpitää ja kehittää meidän osaamista tässä kesän aikana, jolloin luonnollisesti niin kuin kausi on tauolla ja täällä on menty eilen kovalla intensiteetillä ja siinä on jo saanut pitää ikään kuin mielen aktiivisena ja tänään varmasti jatkuu samalla tavalla. No tietenkin hienoa, että pääsivät paikalle ja on sen kuitenkin eroa, että jos valmentajat tuomaroi tai kunnon tuomarit tuomaroi, että pystytään keskittymään myös vähän eri tavalla sen pelin katselemiseen, eikä tarvitse miettiä, että jos kenestä pallo aina yli meni tai onko virhe vai ei. Ja varmasti heillekin hyvä tällainen kesäjuttu, että pääsee susijengin kanssa kuitenkin sparraamaan itseään kanssa siinä. Ja kyllä tuossa käytiin hyvä, Ari Mikkola piti tuossa hyvän sääntöanalyysin tavallaan just eri tilanteista, että miten tuomarit ne näkee. Kollega Mikkola Ari totesi tuossa pukuhuoneessa, että nämä on sellaisia tapahtumia, että täällä kun on parhaat pelaamassa ja kisaamassa toisiaan vastaan, niin täällä näkee sellaisia suorituksia, mitä välttämättä ei tule nähtyä niin kuin keskimäärin peleissä kauden aikana. Niin se ikään kuin haastaa määrätyllä tavalla oppimaan sellaisia asioita, joita ei ole välttämättä nähnyt aikaisemmin. Ja sitten valmistaa ikään kuin analysoimaan niitä tilanteita sitten, kun ne tulee kauden aikana kentällä vastaan. No tossa ei kannata hirveästi muistuttaa, kun ne voi oikeasti antaa sitten tulanteen, mutta kyllä mä luulen, että pelaajillekin hyvä fiilis, tai erilainen fiilis siinä on, että siinä on tuomarit, siinä tulee sellainen jämäkkyys siihen eri tavalla kuin valmentajat tuomalla. Mitäs noi pelaajat eilen, antoiko ne paljon sieltä backchattia teille vai kunnioitteko teidän pilliä siellä? No pelaajat pelasi intensiivisesti ja kovaa, mutta kuitenkin aika hyvin siinä sääntöjen rajamalla, että siinä tarvii yllättävän vähän jopa puuttua, että Pientä sanailua siellä tuli ehkä isojen miesten kesken, mitä nimiä mainitsematta, mutta hyvä ja semmoinen niin kuin vuorovaikutteinen tapahtuma tämä on ollut ehkä suunnanmuutos pelissä oli jotain pieniä epäselvyyksiä ja pyritään niitä tuossa sitten mahdollisesti selventää vielä, mutta ei oikein mukavaa on ollut. Varmasti ainakin niissä tilanteissa, että sit jos aletaan väittelemään oikeasti, että oliko se virhe tai minkä takia toi oli sitä ja tätä, niin meillä valmentajillakaan aina ehkä sitä oikeata by the book -vastausta, mutta se löytyy tuomarit kyllä. Mutta Edonilta kuitenkin löytyy monta omaa vastausta tänäänkin. Löytyy, kyllä sitä aina löytyy, että harvemmin hän on väärässä.